Moikka kaikille! Meitsi on Tuukka ja mä saan tällaisen, pistän Telialle jotain sähköpostia. Se antaa mulle tällaisen lahjan. Nyt avataan se. Tää on vähän vaikea avata. Joku. Täällä reppu. Näköjään. Telia-reppu. Täällä on joku paketti, missä on juomapullo. Noniin. Mulla tuli vähän gamoja kouluun näköjään. Aika siistitä mutta mikä ihme täällä? Onks tää mikä? No. Siis tällainen reppupulli. Ja tää tuntuu aika mukavalta. Noniin. Tässä oli aika lyhyt video varmaan, mutta heippa. Kiitti Telia tosta.